Joo, pientä projektia välillä tämmönen. Tää laitetaan ihan valoa. Tuli väkerrettyä tämmöseen kodinhoitohuoneeseen, niin tällainen hyllykkö. Tää on vanha kaapin ovi. Niin sen mä nakersin tonne. On vielä irti, mutta tarvii kiinnittää. Niin. Semmonen. Tässä on vielä toi nupin paikkakin. Et siihen saa nupi, jos haluaa hyvän otteen. Täällä kiinnitykset on täällä. Itse kaapissa niin piti nakertaa tonne tommoset koloset. Vähän huonosti näkyy, kun itse varjostaa. Nakersin koloset ja nyt johto ja töpseli mahtuu sitten poiskin, että jos tarvii syystä tai toisesta niin irrottaa töpseli, niin se ei ole nyt sitten ongelmaksi, kun joskus näkee niitäkin ratkaisuja, että on liian pieni kolonen porattu. Niin täällä nyt ei sitten tietenkään ole sitä kuppiterää, jolla se olisi mennyt helposti, mutta mä porasin muutaman reiän ja vähän puukolla kaiversin, niin se auttoi hyvinkin. Tää on tosiaan mun vanhasta kämpästä tää ovi. Se on ollut pitkän aikaan tuolla kellarissa äkkivarastossa ja nyt sille tuli sitten uusi elämä niin sanotusti tätä kautta. Mutta jatketaan puuhasteluita ja haetaan tähän kannakkeet. Kannakkeet, niin saadaan ovi kiinni.